Aamupäivää vaan Jaana Vastamäki STM:stä ja ajateltiin, että tähän kohtaan muistutellaan teitä vielä siitä, että miltä tämä toimintakulttuurin muutos kokonaisuus näyttääkään ja miten nämä eri palat loksahtelee toisaalta yhteen ja miten sitten näiden toimeenpano eroaa toisistaan. Ja haluatko Kati sanoa noista oransseista viuhkan osista ja minä sanon sitten tuosta turkoosista? Joo. Me hahmoteltiin, meillä on niin kuin ollaan puhuttu eri yhteyksissä, että tietenkin tämä toimintakulttuurin muutoksen kokonaisuus on valtavan laaja ja oikeasti toimintakulttuuriin sisältyy todella paljon asioita ja miten me esimerkiksi, jos ajatellaan vaikka sitä lapsiystävällistä tai lapsilähtöistä kuntaa, maakuntaa, seurakuntaa, mitä ikinä rakennetaankaan. Mutta meillä on sitten tässä tämän LAPE-hankkeen toimintakulttuurimuutoksen osiossa valittu ikään kuin sellaisia työkaluja tai työvälineitä, joilla sitten voidaan edistää tätä laajempaa lapsiystävällisyyden toteutumista ja edistää sitä lapsiystävällistä toimintakulttuuria. Ja siellä on tosiaan nyt, mikä on meidän tämän päivän pääaihe on ollut tässä ja on vielä tuossa Puimalassa, niin tämä lapsivaikutusten arviointi. Ja miten me otetaan sitä välinettä käyttöön ja kehitetään sitä päätöksenteoa ja ehkä laajemminkin lapsiin kohdistuvan toiminnan suunnittelun tueksi. Ja sitten meillä on lapsilähtöisen budjetointiin tai lapsibudjetointiin välineet ja niitä me edistetään tämän hankkeen aikana. Ja silloin seuraavassa oppimisverkostossa 4.4. me keskitytään erityisesti tähän budjetointiasiaan. Ja seuraavalla kerralla meillä on mukana myös tätä tietopohja-asiaa, eli tätä lasten hyvinvoinnin palveluiden seurannan välineitä. Miten me käytetään tietoa sillä tavalla, että me pystytään toteuttamaan tätä lapsiystävällisyyden toteutumista monella eri saralla. Ja sitten vielä viimeisenä tuolla, Jaana sanoo kohta perheystävällisistä, mutta lapsiystävällinen toimintakulttuuri, niin sitten tällä tavoin vielä liittyy tällainen niin kuin hallintoon liittyvä sovellettava ohjeistus ja indikaattorit, että mitä se lapsen oikeusperustaisuus, miten sitä voidaan, mitä tarkoittaa lapsiystävällinen hallinto, vaikka minkälaisia asioita. Ja siihen liittyvää ohjeistusta tässä myös sitten tullaan hankkeen aikana rakentaa. Joo, eli sitten jos ajatellaan tuota perheystävällisten toimintakäytäntöjen kehittämistä, niin siinä taas on kyse sellaisesta toiminnasta, joka tapahtuu sen kuntatyöpaikan, sen kuntatyöorganisaation sisällä. Mitä siellä on ne sen työpaikan arjessa tapahtuvat semmoiset käytännöt, jotka edistää tosiaan työn ja perheen yhteensovittamista. Ja sitten vielä lisättynä ne yksityiset yritykset, jotka siellä kunnan ja maakunnan alueella toimivat. Eli tässä taas ei ole niinkään kyse semmoisesta niin kuin hallinnon kehittämisestä, vaan semmoisesta niin kuin käytännön toiminnasta, joka edistää perheystävällisyyttä. Toki se voi myös näkyä sitten vaikka jo jossakin strategiatasollakin myös tämä asia sitten, kun se on sinne hyvin juurtunut. Mutta kaikkien näiden viiden tämmöisen niin kuin kokonaisuuden yhteinen tavoite on se lapsiystävällinen kunta ja maakunta. Eli yhteinen päämäärä, hieman erilaiset niin kuin nämä tavallaan se toimeenpano, jolla näihin tähän päämäärään sitten päästään, mutta tukevat toinen toisiaan. Ja sitten mennään tähän, mistä nyt seuraavan tunnin ajan sitten puhutaan, keskustellaan, eli tosiaan tähän työpaikkojen perheystävällisyyden kehittämiseen. Ja näytän teille taas tätä kokonaisuutta, mitä viimeksikin jo katsottiin, eli tässä tosiaan näkyy tämän osaprojektin eri nämä kokonaisuudet. Ja tänään siis puhutaan siitä, että mitä siellä maakunnan alueella sitten alkaa tapahtua toivon mukaan ja minkälaista tukea sitten siihen on tarjolla. Eli tänään on tosiaan meillä tässä kaksi asiantuntijaa täällä paikalla. Meillä on Marjukka Laine Työterveyslaitokselta ja Lassi Köppä Väestöliitosta. Eli tuolta tulee näkyviin nuo meidän asiantuntijakumppaneiden
logot. Ja kiitos hei niistä vastauksista, joita te annoitte viimeksi kerrokin, tai pyysinkin teitä vastaamaan semmoiseen WebPropol-kyselyyn, jossa kyseltiin sitä, että mitä te haluatte tänään kuulla, minkälaisiin kysymyksiin te tarvitsette vastauksia tässä kohtaa, että pääsette sitten siellä omassa prosessissanne eteenpäin, ja saatiinkin mukavasti vastauksia, ja nyt nimenomaan pyritään niihin vastaamaan. Siellä oli muun muassa semmoisia kysymyksiä, että mitä nämä eri mallit, mitä pitää Väestöliiton malli sisällään, mitä pitää Työterveyslaitoksen malli sisällään, miten ne eroavat toisistaan. Ja sitten muun muassa se, että mitä ne lapsiystävälliset tai perheystävälliset käytännöt nyt oikeastaan on siellä työpaikan arjessa. Niin muun muassa näihin saatte sitten kohta vastauksen. Sitten sen verran sanon, että mitä tuohon yksityisten yritysten rekrytointiin tulee, niin siihen ollaan saatu nyt kumppaniksi tuo työpaikkojen työhyvinvointiverkosto, TYHY-verkosto, ja ollaan oltu sinne suuntaan yhteydessä, ja he sitten on aloittanut jo selvittämään, että kuka voisi sitten, siis se verkoston jäsenistä löytyy sellaisia henkilöitä, jotka sitten auttavat maakuntia löytämään niitä yksityisiä yrityksiä mukaan tähän näihin samoihin talkoisiin, eli maakunnan työpaikkojen perheystävällisyyden kehittämiseen. Ja ollaankin oltu siellä jo Pohjanmaan suunnalla, lähtee jo toiminta liikenteeseen ja muutamassa muussakin maakunnassa. Ja sitten, no niin, sitten vielä tuo koordinaattoriasia ja sitten tuo koulutusasia, niin palataan niihin sitten vielä jatkossa tarkemmin, kun asiat tarkentuu. Mutta nyt nämä maakunnan omat kehittämisprosessit ja sitten sitä, no niin, nivoutu siis hyvin tiukasti toisiinsa yhteen nuo yksityisten yritysten rekrytointi ja tämä maakunnalliset prosessit. Mutta lähdetään sillä tavalla liikkeelle, että ensin tulee tänne puhumaan tuo Marjukkalainen ja sitten siitä Lassi Köppä jatkaa sen jälkeen. Ole hyvä, Marjukka. Joo, kiitoksia. Mä oon tosiaan Marjukkalainen ja Työterveyslaitoksesta tulen. Ja tarkoitus on tosiaan esittää tämmöisellä otsikolla, kun perheystävällisyyttä edistävät palvelut kuntatyöpaikalle. Nimenomaan tähän kokonaisuuteen me on kehitetty tämmöinen työ-elämä-kehittämisprosessi. Ja tässähän on näkökulmana todellakin se, että millä tavalla työpaikkojen toimilla pystytään tätä työn ja muun elämän yhteensovittamista edistämään. Ja sitten kun siitä mennään vähän niin kuin seuraavalle tasolle, niin perheellisten kohdalla, silloinhan puhutaan tietysti perheystävällisyydestä. Työn ja muun elämän yhteensovittaminen se sisältää toki muitakin kuin ihan perheasioita, mutta nimenomaan perheellisten kohdalla perheen ja lasten hyvinvoinnin tukemista työpaikan toimilla. Tämä koko kehittämisprosessi on kuvattu tässä tämmöisenä ympyränä, joka koostuu kolmesta eri osasta. Mä yritän esittää tämän nyt mahdollisimman konkreettisesti, tai yritin tehdä nämä slaidit konkreettiseksi, mutta ilman muuta kysytte sitten keskusteluvaiheessa, jos tuntuu, että joku jää epäselväksi. Eli tämä koostuu kolmesta osasta. Tässä on ensin tämmöinen työ-elämä-henkilöstökysely, jonka tarkoitus olisi tehdä siellä työpaikassa tilannekartoitus tämän kehittämisen pohjaksi. Tilannekartoitus siitä, että miltä se perheystävällisyys, miltä se työn ja muun elämän sovittamisen kulttuuri työpaikassa sillä hetkellä näkyy. Ja siihen tosiaan sisältyy lyhyehkö kysely ja sitten aina myös keskusteluosio HR:n ja johdon kanssa, jolloin selvitetään vielä sitä tilannetta ja sitten tämmöinen palaute myös koko henkilöstölle, että miltä kyselyn mukaan se tilanne näytti tämän teeman osalta. Sitten tuo kakkosvaihe on työ-elämä-esimiesvalmennus, ja tässä on nimenomaan esimiesten kautta lähdetty nyt liikkeelle viemään näitä asioita sinne organisaatioon ja työpaikoille. Tämän esimiesvalmennuksen tarkoitus on tukea nimenomaan näiden perheystävällisten käytäntöjen soveltamista ja kehittää myös esimiesten vuorovaikutustaitoja tämän teeman osalta. Ja tuossa on ihan yksityiskohtaisesti laitettu, että tämä valmennusprosessi sisältää 3x3 tuntia valmennusta esimiehille esimiesryhmissä. Tai sitten
tämä voidaan toteuttaa myös haluttaessa niin, että me itse asiassa koulutammekin näitä esimiesvalmentajien valmentajia. Siis että me itse pidäkään niitä esimiesryhmiä, taikka palveluun ei kuulu se esimiesryhmien pitäminen, vaan koulutetaan valmentajia pitämään organisaatiossa näitä esimiesvalmennuksia. Mä kerron siitä hiukan myöhemmin sit lisää. Ja sitten toi kolmas työ- et elämän vertaisryhmä, niin on rakennettu tämmöinen ryhmävalmennus, ryhmätoiminta, kokonaisuus nimenomaan henkilöstön tueksi semmoisiin työn ja muun elämän haastaviin tilanteisiin, vähän niin kuin erityisryhmille tietyllä tavalla. Esimerkiksi pitkältä perhevapaalta työhön palaaville, yksinhuoltajille, joilla on ehkä enemmän vielä vaikeuksia sovittaa sitä työtä ja perhe-elämää yhteen, tai sitten työssä käyville omaishoitajille. Tämän tyyppisiä kohderyhmiä. Ja tämä on tosiaan ryhmätoimintaohjelman mukaan noin 10 henkilön ryhmissä. Tai tässä on myös se optio, että voidaan toteuttaa myöskin ohjaajien koulutusta. Ettei niinkään tämän prosessin puitteissa tehdä itse sitä valmennusta, vaan toteutetaan, koulutetaan ohjaajia viemään näitä valmennusryhmiä läpi organisaatiossa. Miten tämä sitten käytännössä toteutettaisiin tässä meidän mallissa tai meidän prosessissa? Mahdollista on toteuttaa tämä joko ihan yksittäisessä kunnassa tai yksittäisessä työorganisaatiossa tai totta kai yksittäisessä yrityksessä yksityistyöpaikassa. Tai sitten toisaalta voidaan toteuttaa ikään kuin maakuntatasolla. Silloin kun tämä toteutetaan yksittäisessä kunnassa tai työorganisaatiossa, niin on mahdollista valita niin, että toteutetaan koko tämä prosessi, mihin kuuluu kaikki nämä kolme osiota. Mutta nämä osiot on ihan mahdollista irrottaa myös toisistaan, jolloin voi valita jonkun näistä moduleista toteutettavaksi. Riippuen vähän siitä tarpeesta ja tilanteesta, mikä kunnassa tai organisaatiossa on. Silloin kun tämä tehdään tämä A-mallin mukainen tai A-kohdan mukainen, niin silloin tämä koko kehittämisprosessi toteutetaan siellä organisaatiossa. Tai sitten joku 1, 2 tai 3 noita moduuleita. Että tässä on semmoinen valinnan mahdollisuus. No sitten kun mennään tähän maakuntatason koulutukseen, niin silloin ikään kuin koulutetaan kunnan tai työpaikkojen edustajia. Ei vedetäkään niin kuin meidän puolelta niitä ryhmiä siellä organisaatiossa läpi, vaan me koulutamme organisaatiojen edustajia viemään niitä ryhmiä läpi siellä. Ja tähän on laitettu sit vielä 2 vaihtoehtoa. Koko prosessi läpivientiin, me puhutaan tämmöistä työ- ja elämäkoordinaattorista. Huomataan, että tämä on nyt vähän eri kuin tämä LAPE-koordinaattori, meillä on nyt vähän sama nimi tässä. Työ- ja elämäkoordinaattori, että se voisi olla esimerkiksi vaikka HR-puolelta organisaatiosta joku henkilö, joka ikään kuin kouluttautuu viemään tämmöisen koko kehittämisprosessin läpi organisaatiossa. Tai sitten voidaan yhtä lailla yksittäisiin moduuleihin, tarkoitan lähinnä tuohon vertaisryhmäohjaaja tai sitten esimiesvalmentajakoulutukseen, että näihin saisi tämän opastuksen. Eli tässä olisi tämä kokonaisuus, mitä työterveyslaitoksella olisi mahdollisuus tarjota. Ja sitten meidän osalta koitan vähän vastata niihin kysymyksiin, joita saimme Jaanalta tietoomme, mikä teitä on askarruttanut. Et lähinnä käyttökokemuksesta ja vaikuttavuudesta. Ja sitten miten näitä pilotteja kenties voisi levittää, tai piloteissa toteutettuja asioita voisi levittää kenties laajemmalle. Ja sitten kysytte myöskin, että no minkälaisia käytäntöjä on. Niin lähinnä näihin kysymyksiin muutamalla slaidilla vielä vastaan. Lähtökohtaisesti, kun me on lähdetty tätä rakentamaan, tätä koko työ- ja elämäkehittämisprosessia, niin lähtökohtana on se, että meillä on kaiken kaikkiaan aika pitkä kokemus erilaisesta tutkimus- ja kehittämistoiminnasta työpaikoilla. Ja ihan tähän teemaan liittyen, niin esimerkiksi vuonna 2013-2015 toteutettiin STM:n kanssa yhdessä tämmöinen työ- ja perhe-elämäohjelma, josta on ammennettu hyvin paljon erilaisia käytännön oppeja tähän kehittämisprosessin kokoamiseen. Ja sen ohjelman tavoitteena oli kerätä ja levittää hyviä käytäntöjä työelämään yhteensovittamisen asioista. Ja 35 työpaikkaa silloin osallistui siihen.
Tällä hetkellä me toimitaan myös Kunteko-ohjelman perheystävälliset kuntatyöpaikat oppimisverkoston asiantuntijakumppaneina, että tehdään myös heidän kanssa työtä. Ja sitten tämän plus paljon muun aikaisemman tutkimustiedon ja kehittämistoiminnan pohjalta me sitten rakennettiin tämä kehittämisprosessi. Ja tuossa on muutamia lähdeviitteitä laitettu slaidiin myös, mistä voi hakea tähän halutessaan lisätietoa. Mutta tämä pohjaa niin kuin tällaiseen meidän omaan tutkimus- ja kehittämistoimintaan. No sitten vähän vaikuttavuudesta ja käyttökokemuksista, niin tämä kokonaisuus perustuu näihin moduuleihin, jotka on todettu vaikuttavaksi ihan tutkimuksissa. Eli Ropponen kumppaneineen teki tämmöisen systemaattisen katsauksen juuri sellaisista interventioista, joilla pyritään työn ja muun elämän yhteensovittamista edistämään. Niin tästä on ammennettu sitä tutkimuspohjaa näihin moduuleihin. Näitä alkukartoituksen kysymyksiä, näitä on käytetty parissakin eri kyselytutkimuksessa perheystävälliset käytännöt suomalaisilla työpaikoilla 14 ja 15 sekä sitten tähän kuntekoon liittyvässä perheystävällinen kuntatyöpaikka 2016 kyselyissä. Ja näistä kyselyistä on mahdollisuus saada sitten taas niinku vertailutietoa, mikäli joku organisaatio toteuttaa itse nyt tällaisen kyselyn, niin pystyy saamaan vähän vertailutietoa, että missä meidän organisaatio menee suhteessa nyt näihin jo toteutettuihin kyselyihin. No sitten tämä vertaisryhmätoiminta, niin tämä sai alkunsa edestä tutkimushankkeesta, jossa tehtiin yhteistyössä 6 kunnan neuvoloiden ja päiväkotien kanssa, kehitettiin tämmöinen perhevapaalta työelämään menetelmä. Ja sen vaikuttavuutta on mitattu ja se osoittautui vaikuttavaksi, eli se lisäsi valmistautuneisuutta palata työelämään pitkältä perhevapaalta ja antoi sitten työkaluja työn ja muun elämän parempaan yhteensovittamiseen. Ja siitä on myös toi lähdeviite siinä vieressä. Ja sitten tämä kolmas moduuli, tämä esimiesvalmennusmoduuli, niin sehän on meillä parhaillaan kehitteillä. Eli 7 työpaikan kanssa olemme parhaillaan kehittämässä tämmöisessä isä hoitaa perhevapaalta virtaa työntekoon projektissa, EU-rahoitteisessa projektissa. Ja nämä valmennukset on toteutettu yli puolet tällä hetkellä ja syyskuuhun mennessä nämä on toteutettu kaikkia. Ja näistä myös tullaan mittaamaan, tai on parhaillaan mitattu näitä vaikutuksia, että millä tavalla, minkälaisia vaikutuksia tällä esimiesvalmennuksella saadaan siihen esimerkiksi työpaikan perhemyönteiseen kulttuuriin. Mutta tästä en tässä kohtaa osaa antaa vielä sen enempää tuloksia, koska meillä on se vaikuttavuusmittaus vielä kesken. No sitten oli yhtenä kysymyksenä, että miten näitä käytäntöjä voisi sitten levittää vähän laajemmalle, että jos yhdessä paikassa tehdään, niin miten ne sitten leviää laajemmalle. Niinpä, se on hyvä kysymys ja se sietää useasti vähän mietintää, että jos toteutetaan joku hyvä juttu jossain tai joku juttu, mikä osoittautuu sitten onnistuneeksi ja hyväksi, niin miten sitä saadaan sitten levitettyä. Totta kai esimerkin voimalla, tiedottamisella näistä hyödyistä, onnistumisista, kaikella tämmöisellä. Mutta sitten toinen tapa, miten tässä meidän prosessissa voisi ajatella, että nimenomaan tähän sisältyy juuri tämmöinen niin kuin vähän laajempi levittämisnäkökulma siihen maakuntatason koulutukseen, siihen kun koulutetaan niin kuin eri organisaatioista yksittäisiä ihmisiä viemään itse sitten omiin organisaatioihinsa. Eli he toimii sitten tietyllä tavalla levittäjinä. He on niitä koordinaattoreita tai he on valmentajien kautta ohjaajien kouluttajia ja sitä kautta sitten levittävät vähän laajemmalle sitä tietoa. Sekä niin kuin laajemmalle oman organisaatioon että myöskin sitten mahdollisesti asiakkaille. No sitten vielä mä esitän 2-3 slaidia, että minkälaisia, ihan esimerkinomaisesti, minkälaisia käytäntöjä nyt ylipäätään on olemassa ihan siellä työpaikan arjessa. Tämmöinen top 10 käytännöt lista on koottu nimenomaan sen työ- ja perheohjelman sieltä saatujen ideoiden ja vinkkien ja kyselyiden ja verkkoaivoriihen pohjalta.
Ja tähän nyt on listattu ehkä siinä järjestyksessä myöskin, että mitä on koettu niin kuin tärkeimmäksi työpaikoilla. Tämä työaikoihin vaikuttaminen ja joustavuus työajassa on niin kuin ehdottomasti semmoinen keskeisin ja tärkein työn ja muun elämän yhteensovittamisen käytännön keino. Etätyö on mahdollista monissa töissä se ei ole mahdollista, mutta silloin kun se on mahdollista, niin se on erittäin hyvä keino myös. Sitten on ylipäätään toimivat sijaisjärjestelyt ja sitten erityisesti työhön palaamisessa pitkiltä vapailta, niin toimintakäytännöt, minkälaisia on luotu. Se on yksi mahdollinen tapa. Asiat pitäisi olla kirjattuina ihan ylätasolle tavoitteisiin, toimintaohjeisiin. Se on tärkeää, mutta se ei missään nimessä yksin riitä, vaan ne täytyy myös viedä arkipäivään ihan käytännön toiminnaksi. Sovitut pelisäännöt, tasapuolisuus. Tällaiset asiat on keskeisiä. Ja sitten on nostettu esille myös, että ylipäätään osaksi henkilöstöprosessia, sanotaan nyt vaikka kehityskeskustelu voisi olla yksi esimerkki henkilöstöprosesseista, että millä tavalla nämä asiat otetaan vaikka kehityskeskustelussa yksittäisen työntekijän kanssa puheeksi. Työterveyshuollolla on tärkeä merkitys. Työterveysyhteistyön yksi osa-alue pitäisi myös olla, että nämä yksityiselämän kysymykset otetaan huomioon, jotta pystyy sovittamaan sen työn sen perheen kanssa mahdollisimman hyvin yhteen. Monella organisaatiolla on erilaisia arkea helpottavia palveluita, lastenhoitopalveluita, sairaanlapsen hoitopalveluita, aterian ostomahdollisuutta, ihan tämmöisiä käytännön asioita, mitkä monasti sitä kiireistä arkea helpottavat. Ja sitten myöskin on tuotu esiin tämmöinen perheen huomiointi työpaikoilla, perhepäiviä tai jotenkin perheen jäsenten mukaan ottamista yhteisiin liikuntapäiviin tai virkistyspäiviin tai tällaisiin. Tässä on nyt yksi lista esimerkkejä ja näitä on ihan varmasti vielä paljon muita, mutta keräsin nyt jotain. Tässä on vielä sitten pari tämmöistä slide-kuvaa, vähän niin kuin tutkimuskuvaa. Eli tämä kuva on näistä tästä Kuntekoon toteutetusta perhemyönteinen työpaikkakyselystä, jossa vastaajina oli 123 KT:n yhteyshenkilöä sieltä työpaikoilta. Ja tässä nyt ei ole niinkään mun tarkoitus näyttää, että miten he vastasivat, että mihin tuli 90% ja mihin tuli 20%, vaan lähinnä tämä on lista, niin kuin minkälaisia erilaisia käytäntöjä sitten näillä työpaikoilla on. Tässä on hyvin samantyyppisiä, mitä tuossa äsken oli siinä top 10. Täällä on ehkä noita erilaisia vapaa-muotoja vielä laitettu tai tarkennettu näitä työaikakäytäntöjä. Liukuvaa työaikaa, vuorotteluvapaata, opintovapaata, osa-aikatyötä ynnä muuta. Eli tämän tyyppinen lista esimerkiksi kertoo siitä, minkälaisia työaikakäytäntöjä ja työaikajoustoja voidaan tehdä. Tämä on samasta kyselystä. Tuossa sanoinkin, että on tärkeää, että nämä kirjataan nämä asiat ja niitä seurataan niiden kirjausten kautta. Niin tässä on ihan kuvattu nopeasti, kun jos lukee tätä pylväskuvaa, niin vihreällä, kun on merkattu, niin tarkoittaa, että ei ole, ja sinisellä on merkattu. Ehkä nuo siniset pylväät kannattaa ottaa silmiin, että minkälaiset asiat toteutuu näillä työpaikoilla, jotka osallistui tähän kyselyyn. Eli onko niitä kirjattu strategiaan, arvoihin, johtosääntöön, erilaisiin suunnitelmiin, työsuojelun toimintaohjelmiin, onko etätyöohjetta ja onko sinne kirjoitettu näitä asioita koulutussuunnitelmiin, työterveyshuollon suunnitelmiin. Eli on aika monta paikkaa, mihin näitä kirjauksia voisi laittaa, jolloin ne ikään kuin toimii myöskin johdon linjauksina näille asioille ja kehittää sitä perhemyönteistä työpaikkaa. Ja vielä taitaa olla lähes viimeinen slaidi, niin myöskin, että seurataanko ja annetaanko erilaista ohjeistusta ihan niiden arkipäivän käytäntöjen lisäksi, niin tämmöisiä asioita kysyttiin myös, että seurataanko näiden erilaisten joustojen ja vapaiden käyttöä, millä tavalla, seurataanko tasa-arvon toteutumista, onko jotain työilmapiirikyselyitä käytössä, mihin nämä liittyy. Miten tosiaan työterveyshuolto huomioi, onko kehityskeskustelu ohjeisiin, kannustetaanko siellä ottamaan ylipäätään nämä asiat puheeksi ynnä muuta.
No tuolla sitten pienenä kuriositeettina näköjään alle 5% näistä työpaikoista kertoo, että työsuojelutoimikunnan kokouksessa seurattaisiin. Ja sekin on yksi paikka, missä tämänkin asian edistymistä ja kehittymistä voisi työpaikoilla seurata, että se on selkeästi vähiten käytössä. Joo, valehtelin. Vielä tulee yksi kalvo näköjään, enkä muistakaan mitä täällä on. Tuohon vielä sitten vielä tästä samaisesta kuntekokyselystä, että minkälaisiin aihealueisiin arvioitiin, että tarvittaisiin tietoa lisää tai sitten hyviä käytäntöjä tämän asian edistämiseksi, niin tämä selkeästi eniten esimiesten mahdollisuuksiin, esimiesten osaamiseen kaivataan semmoista ikään kuin ohjausta tai jonkinnäköistä koulutusta tai asioihin huomion kiinnittämistä. Mutta sitten myös puolet näistä vastaa, että ylipäätään pitäisi tuoda esille näitä merkitystä ja hyötyjä näiden asioiden. Työaikajärjestelyt, uni ja palautuminen ja ton tyyppisiä asioita koettiin tärkeäksi, että näistä pitäisi saada työpaikoille lisää tietoa. Juu, se oli viimeinen. Tässä on ihan meidän yhteystiedot ja olen ymmärtänyt, että nämä slaidit tulee jälkikäteen ladattavaksi tuolta verkkosivuilta. Joo. Kiitoksia. Hyvää aamupäivää munkin puolesta. Lassi Köppä Väestöliitosta ja tulin kertomaan perheystävällinen työpaikkaohjelmasta, joka on tämä toinen vaihtoehtoinen tapa kehittää kuntien ja maakuntien perheystävällisyyttä. Mä otin näitä konkreettisia kysymyksiä vielä tuohon listauksena, nappasin sieltä dioista ja ajattelin muutaman hetken käyttää siihen. Tässä peräänkuulutettiin pienten askelten malleja ja miten jokainen työpaikka saataisiin perheystävälliseksi. Ja sitten tuolla oikeastaan niin lopusta löytyy, että kuinka laajasti nämä on saatu osaksi työmarkkinasopimuksia. Niin vielä käsittääkseni ei ole, mutta esimerkiksi me ollaan haastettu eräs TES tai TESin päivittäjä, että millä tavalla tämä voisi perheystävällisyys näkyä heidän tulevassa TES-sisällöissä. Ja samoin tällä hetkellä uudistetaan työaikalakia, ja siihen on Työterveyslaitos antanut esimerkiksi kommenttinsa, ja Väestöliittokin tulee lähiaikoina antamaan tämmöisiä perheystävällisiä asioita huomioivia näkökulmia. Toivotaan, että tämä tulee näkymään myös lakien tasolla, mutta myös siellä työmarkkinatoimijoiden kentässä. Eli haluan tällä vaan sanoa, että me tarvitaan näitä kaikkia näkökulmia, että siellä niin kuin ylätasolla, lakien puolella, TESien tasolla ja sitten näitä työpaikkatason toimintamalleja, tapoja, jotta me näitä asioita saadaan vietyä eteenpäin. Varmaan mikään yksinään näistä ei ratkaise asioita. Tuosta tipahti jostain syystä semmoinen pois, kysyttiin, että miten tämä Väestöliiton, meillä on tämmöinen perheystävällisyystesti, joka löytyy sieltä, että minkälaisia arvoja siinä on tullut. Me ollaan se 2015 julkistettu, eli tämmöinen, missä jokainen voi arvioida oman työpaikkansa sen hetkistä perheystävällisyyttä. Ja katoin nopeasti, että sinne on noin 2000 vastausta tullut tässä parin vuoden aikana, ja 2015 oli keskiarvo 20,3. Siinä on maksimissaan voi arvioida ja saada 34 pistettä. Eli se tarkoittaa, että silloin annettiin keskimäärin 60% niin kuin maksimipisteistä. Mutta nyt 2016 se oli tipahtanut hiukan, eli 19,1, eli 56% maksimista. Eli tämä on taas, voi olla yksi indikaattori, että ollaanko menty vähän huonompaan suuntaan, vai onko sinne ehkä olleet kriittisempiä tai erityyppisistä organisaatioista työskentelevät vastaamassa. Mutta se on hyvä, että meillä on niin kuin erilaisia tulokulmia Työterveyslaitoksella ja Väestöliitolla, jotta voidaan sitten arvioida, että miten tämä suomalainen työelämä kehittyy perheystävällisemmäksi. Meidän yksi tämmöinen konkreettinen, että jos haluaa lähteä ihan niin kuin ilman mitään mallia liikkeelle, niin mä otin tämän ihan alkuun. Meillä on tämmöinen itsearviointilomake. Siinä on linkki löytyy ja ne nyt on aika pienellä tuossa, mutta tämmöinen iso määrä kysymyksiä 4 eri näkökulmasta tällä hetkellä. Ja tätä me ollaan
sovellettu ja saatu hyvää palautetta, erityisesti pienissä organisaatioissa, kun he lähtee pohtimaan, että miten lähtee liikkeelle, että tarviiko liittyä johonkin isoon ohjelmaan tai miettiä kokonaisvaltaisesti, niin tällä voi jo niin kuin semmoinen alle 30-20 hengen organisaatio tai yksikkö lähtee pohtimaan, että no, minkälainen se meidän tämänhetkinen tilanne on. Eli tätä tietysti voi soveltaa vaikka jossain organisaatioyksikössä ja pohtia, niin kun lähtee siitä liikkeelle ja laajentamaan sitten kenties muuhun organisaatioon. Sieltä löytyy ohjeet ja opastukset tuolta linkin takaa, eli se on hyvin, hyvin helppo käyttö, niin annetaan mielellään lisätietoja. Sitten mä ajattelin, että kun puhutaan tästä vaikuttavuudesta paljon, mikä on vaikuttavaa, mikä ei, niin mä yritin vielä mallintaa sitä, että miten tämä viime kädessä perheystävällisyys, niiden työpaikkojen toimintamallit, niin sehän lähtee, niin kuin, että meidän pitää saada työnantaja mukaan. Työnantaja, esimiehet, organisaatiot haluavat ottaa tämän kehittämiskohteekseen. Lähtee soveltaa jotain mallia, joko Väestöliiton tai Työterveyslaitoksen tai vaikka keksii oman. Sitä kautta se perheystävällisyys vaikuttaa työntekijöihin ja sitä kautta työntekijöiden perheisiin, lapsiin. Ja jos nyt niin kuin esimerkkinä ottaa kuvitteellinen 100 hengen työntekijäorganisaatio, jossa ehkä perheystävälliset asiat voisi vaikuttaa vaikka 40 perheelliseen tai 40 henkilöön siellä. Ja sitä kautta kenties 40 perheeseen, jossa voisi olla vaikka 60 lasta. Niin tällä tyypillä me voidaan niin kuin pohtia sitä, että mikä se vaikuttavuusketju tai vaikuttavuuden merkitys missäkin organisaatiossa on. Mutta tässä on hirveän paljon niin kuin vaikuttaa se, että mistä me lähdetään liikkeelle. Et voihan olla, että meillä on organisaatioita, joissa ollaan jo hyvin perhemyönteisiä. Eli silloin välttämättä se, niin kuin se vaikuttavuus ei siinä kyseisessä organisaatiossa ole mitään kauhean iso, jos me lisätään niin kuin ysipuolen oppilaasta lisätään itsemme kymppiin. Mutta sitten jos me ollaan siellä häntäpäässä, eli tiedostetaan, että nämä on semmoisia haastavia kohtia, niin silloin erityisesti kannattaa lähteä näitä miettimään. Ja siinä voi vielä niin kuin tai tuohon laitoon näitä konkreettisia, että se työntekijä, tämä yhteensovittamisen helppous, paraneminen ja lapsen kautta puolison näkökulmasta sitten ollaan enemmän läsnä arjessa ja ollaan parempia perheellisiä. Ja tietysti se vaikutus sitten työhyvinvointiin, ylipäätään jaksamiseen, vaikuttaa elämänlaatuun kokonaisvaltaisesti. Ja perhearki on toivottavasti parantunut. Miksi sitten, tai miten me saataisiin näitä muitakin organisaatioita mukaan, niin meillä on tämmöinen yksi tavallaan niin kuin perusteludia siinä, että miten me nähdään, että kun on parempi työn ja perhe-elämän yhteensovittaminen, niin se näkyy automaattisesti hyvinvoinnissa, työhyvinvoinnissa, todennäköisesti vähentää sairastavuutta, sitouttaa työntekijöitä ja vähentää vaihtuvuutta. Eli käytännössä ne on niitä niin kuin tuottavuuteen vaikuttavia tekijöitä. Ja tietysti yksi näkökulma on tämä työnantajakuva, eli ne organisaatiot, jotka tietää, että porukkaa eläköityy tai muuten on vaihtuvuutta, niin jos me voidaan osoittaa olevamme perheystävällinen, niin silloin ehkä me saadaan laajemmin hakemuksia ja perheelliset tavallaan uskaltaa myös hakea ja tunnistaa ne hyvinä työpaikkoina. Meillä on valitettavan vähän tämmöistä ihan niin kuin euromäärästä tai sanon niin kuin prosentuaalisesti, että kuinka paljon nimenomaan perheystävällisyys vaikuttaa sen organisaation tuottavuuteen. Mutta Itävallassa, jossa on tämmöinen yksi perheystävällinen sertifikaatti, joka auditoidaan, on olemassa, niin siellä he ovat osoittaneet, että verrattuna niihin, jotka eivät ole auditoituneet tämän heidän mallinsa kautta, niin siellä on 23% vähemmän sairauspoissaoloja, tai 10% pienempi lähtövaihtuvuus ja 9% lyhyemmät perhevapaat. Eli näiden kautta tämmöistä faktaa me kerätään, mutta meillä ei vielä valitettavasti ole täältä Suomesta, ja nämä on niin kuin tärkeitä perusteluja sille, miksi kannattaa lähteä mukaan. Sitten oli lisäs kysymyksiä tätä vertailua. Mulla on se ihan lopussa, että voidaan siitä vaikka jäädä sitten keskustelemaan vielä kokemuksia. Tätä on mitä mä sanoisin, niin kuin kans 8-10 vuotta varmaan niin kuin aktiivisesti kehitetty Työterveyslaitoksella ja Väestöliitossa näitä perheystävällisiä asioita. Mutta kyllä tämä niin kuin vielä työtä vaatii, ja meilläkin tämä ohjelman ja sertifikaatin kehittäminen
on kesken, eli tavallaan ihan kaikkea niin kuin sitä vaikuttavuutta ei voida vielä osoittaa. Kokemuksia mielellään vertaillaan ja tuodaan niitä aina niin kuin näkyviin. Ja jos lähdetään nyt liikkeelle tuosta viimeisestä kysymyksestä, että minkälaiset työpaikat on valikoituneet vaikka tähän meidän pilotointiohjelmaan mukaan, niin meillä on 6 mielenkiintoista yritystä siellä, isoja yrityksiä mukana myöskin julkiselta sektorilta. Meidän suurin pilotoija on Kela, eli lähes 7000 henkilöä. Ja sitten meillä on kuntapuolelta jo 2 kuntaa tätä kokeilemassa, siis riippumatta nyt näistä LAPE-kehittämisjutuista he on halunnut lähteä mukaan. Ja sitten meillä on noita järjestötoimijoita, vähän isompia ja vähän pienempiä, niin myös hakemassa kokemuksia ja levittämässä järjestömaailmassa. Eli 15 pilotoijaa on mukana. Ja tämä meidän ohjelma etenee, tämä on tämmöinen ohjattu prosessi, jossa lähdetään liikkeelle alkukartoituksesta, eli täytyy tunnistaa nykytilanne, mistä lähdetään liikkeelle. Siellä on osana sitä, niin kuin edellytetään henkilöstökysely, jossa kysytään perheystävällisiä asioita ja sen jälkeen tiedetään, että mitä henkilöstö ajattelee oikeasti. Ja pienemmissä organisaatioissa se korvataan tällä itsearvioinnilla, jossa arvioidaan se itse. Sen pohjalta laaditaan kehittämissuunnitelma, eli mietitään ne kehittämiskohteet, missä erityisesti tulee löytää parannettavaa, ja sen jälkeen lähdetään toteuttamaan niitä toimenpiteitä, eli toi 3. vaihe. Ja meillä kaikki nuo dokumentit ja muut, niin sieltä löytyy tuolta sivulta niin hyvät esimerkit henkilöstökyselyn kysymyspatteristosta, ja tämä itsearviointilomake, siellä on myös fokusryhmähaastattelu, voi, jos joku haluaa lähteä toteuttamaan. Et lähtökohtaisesti kaikki on niin kuin vapaasti hyödynnettävissä ja sovellettavissa oman organisaation ja toimialan tarpeisiin. Mutta sitten kun haluaa niin kuin oikeasti tämän sertifikaatin tai merkin, joka me myönnetään, niin sitten täytyy tietysti niin kuin mennä sen meidän ohjauksen mukaan ja ilmoittautua, ja sitten sovitaan, tehdään sopimukset tämän mukaan. Eli me tullaan kokonaisarvioimaan ne organisaatiot, että kenelle se myönnetään, se merkki, ja saatetaan edellyttää lisätoimenpiteitä tai ottaa lisäaikaa, jotta se voidaan todentaa, että ne perheystävälliset asiat aidosti toteutuu kyseisessä organisaatiossa. Sieltä tällä hetkellä, mitä on konkreettisia kehittämistoimenpiteitä, on hyvin samantyyppisiä, mitä Työterveyslaitos tuossa esitteli, etätyömahdollisuudet, esimiestiedotusvalmennus, se on oikeastaan niin kuin kaikista tärkein, että jos mietitte, niin viime kädessä perheystävällisyys toteutuu siellä arjessa, eli miten mun esimies suhtautuu minun jousto tai muihin tarpeisiin, jotka on sidoksissa lapsiin ja perheeseen, tai toisaalta, että miten minä esimiehenä, jos mä oon esimiesroolissa, niin miten mä suhtaudun niihin mun tiimin, mun alaisten tarvitsemiin tarpeisiin. Joustavat työajat. Isovanhempien huomiointi tuli muutama kuukausi sitten, kun DNA lanseerasi tämän isovanhempainvapaa, että he osana tätä ohjelmaa halusivat tämmöisen kokeilun, tai ei kokeilunkaan, vaan käytännön ottaa käyttöön, että antaa kaikille isovanhemmille viikon vapaata. Kesälomien käytännöt, miesten perhevapaa on tietysti tämmöinen ollaan meilläkin piiloagenda ja toivotaan, että saadaan sitä niin kuin miesten perhevapaita lisättyä myös näiden ohjelmien ja asioiden avulla. Ja sen takia ollaan tyytyväisiä, että esimerkiksi Skanska meillä on mukana miesvaltainen toimiala, jossa voidaan erityisesti niitä asioita käsitellä. Pelisäännöt, työvuorosuunnittelut, sisäinen viestintä. Toi sisäinen viestinnän sanon sen takia, että mitä suurempi organisaatio, niin sen enemmän kyse on viestinnästä, sen enemmän pitää miettiä se, että miten asioista viestitään, miten käsitellään, miten organisaatiossa määritellään perheystävällisyys, miten aletaan määrittelemään perhettä ehkä uudella tavalla, koska perhe halutaan tässä meidänkin kontekstissa määrittää laajana käsitteinä, eikä niin, että puhutaan ainoastaan lapsiperheestä, vaan ymmärretään, että niitä tarpeita on myös niillä perheillä, joissa on sitten vaikka ikääntyvät vanhemmat ja halutaan löytää niihin niitä joustavia käytäntöjä omaishoitotilanteissa. Tämä meidän niin kuin ohjelman pilotointi, se on nyt, hanke päättyy niin kuin vuoden vaihteessa, mutta toki tarjotaan sitten, että alkaa elämään omaa elämää sitten sen hankkeen jälkeen,
kun saadaan riittävästi organisaatioita tätä toteuttamaan. Me sparrataan, meillä on aika paljon erilaisia tämmöisiä niin kuin sparrauspohjia tavallaan, että miten me keskustellaan näissä ohjauspalavereissa sitten organisaatioiden kanssa, että no miten HR sitten saa sieltä johtoryhmän kautta ne kaikki toimialat ja yksiköt mukaan näihin asioihin ja viemään niitä eteenpäin. Me kerätään palautetta tietysti koko ajan just tästä toimivuudesta ja sen takia tässä on niin kuin pilotointikausi vielä meneillään. Että me ollaan nyt viime vuonna aloitettiin ja tämä vuosi vielä tässä sanotaankin, että harjoitellaan ja kokeillaan, jotta saadaan semmoinen toimiva ohjelma aikaiseksi. Ja viime kädessä tämä edellyttää niin kuin organisaation johdon sitoutumista. Eli kyllä se näkyy sitten heti meille päin, jos siellä ei lähdetään vähän niin kuin puolivillaisesti mukaan tai ei haluta lähteä koko organisaationa, niin silloin ei tule merkkiä saamaan, että se edellyttää, että sitä merkkiä voi hyödyntää, niin täytyy läpäistä koko organisaatio. Tähän loppuun mä laitoin vähän tätä, tuossa on vasemmalla toi Työterveyslaitoksen työ- ja elämäkehittämisprosessi, eli se oli tätä, että voidaan koko organisaatio tai sen osa tai tehdä yhteistyössä eri organisaatioiden kesken. Eli se on tavallaan siinä mielessä joustavampi, kun mietitään maakunnallisia monesta organisaatiosta koostuvia tarpeita. Ja siellä oli nämä henkilöstökyselyt, esimerkiksi valmennukset, vertaisryhmätoiminta. Meillä niin kuin lähtökohta, että jos te mietitte Väestöliiton mallia, niin siihen pitäisi tai tulee sitoutua niin kuin organisaatio, on se sitten kunta, kaupunki, joku liikelaitos tai sairaanhoitopiiri, mut aina täytyy niinku miettiä, että mikä organisaatio tai mitkä organisaatiot siitä kunnasta haluaa lähteä toteuttamaan tätä ohjelmaa. Viime kädessä, että jos ei lähtötilanteessa vielä ylimmän johdon tukea, niin kyllä se täytyy aika pian saada sitten, kun me käynnistetään. Et silloin, jos sitä ei saada mukaan, niin se toteuttaminen ei tule onnistumaan. Ja tosissaan tämä on tämmöinen vaiheistettu tuettu rakenne, jossa niin kuin arvioidaan, että meillä on nyt niin kuin ensimmäiset aloitti 1,5 vuotta sitten tai reilu vuosi sitten. Ja kyllä me ensimmäiset merkit todennäköisesti pystytään myöntämään nyt alku- tai loppusyksystä tänä vuonna, mutta ne on pienemmille organisaatioille, jotka on ehtinyt niin kuin miettimään riittävästi näitä asioita. Et heti jos puhutaan isommista, niin kyllä siinä puhutaan 2-3 vuoden prosessista tai kestosta vähintään. Ja siinä tosissaan niin me ei oteta niin kuin kantaa, ollaan tietysti kiinnostuneita ja halutaan kuulla, että kuka niitä kehittämistoimenpiteitä toteuttaa, että meidän puolesta niitä voidaan toteuttaa organisaation omin voimin, palveluja voi ostaa ulkopuolelta, Työterveyslaitokselta, meiltä tai kolmansilta osapuolilta. Ja meillä on tämmöinen kehittäjäverkosto olemassa, löytyy tuolta meidän Paras syy-sivuiltakin, mistä löytyy tämmöisiä yksityisiä palveluntarjoajia, jotka sitten pystyy näitä myytäviä palveluja tarjoamaan. Ja sitten ohjelman onnistuneesti suorittaneet organisaatiot tulee saamaan tämmöisen merkin, jolla tulee olemaan positiivista arvoa ja mielikuvaa, jota sitten voi hyödyntää rekrytoinnissa ja viestinnässä. Kiitoksia. Me voidaan varmaan Marjukan kanssa nyt täällä vastata tai Jaanakin kanssa kysymyksiin, jos tässä on se vartti vielä tai melkein vartti aikaa. No niin. Niin, nyt täällä on asiantuntemusta täällä edessä, niin onko nyt sellaisia, tuliko näistä esityksistä esimerkiksi jotain konkreettista kysyttävää? Joo. Fadi Koffin Päivi Jyväskylästä. Joo, mun mielestä nämä on hirveän tärkeitä asioita ja olen miettimässä just sitä, että miten jokainen työpaikka tulisi perheystävälliseksi, niin kuin näissä kysymyksissäkin oli. Ja ajattelin, että voisiko jotenkin näiden kautta sitten tehdä sellaista, haastaa vähän yrityksiä, että esimerkiksi teidän itsearviointilomake, että ne tulokset tulisi johonkin, ne keskiarvot. Ja tavallaan nyt yritykset yrittäisiin parantaa ja sitten tavallaan voitaisiin tavallaan tavoitella, että se koko ajan se keskiarvokin nousisi, että yritykset voisivat niinku itse tavallaan sisäisesti julistaa, että meillä on niinku tällainen pistemäärä ja ollaan siis niinku vaikka
paremmassa puoliskossa tai jotenkin näin, että niin kuin keskiarvon yläpuolella. Että jotenkin mun mielestä semmoinen niin kuin jatkuva itsearviointimahdollisuus olisi hirveän tärkeää ja sitten ehkä semmoista herätettäkin tulisi sitten sinne oikeasti toimia, jos huomataan, että oho, meidän työpaikka onkin täällä alemmalla keskiarvon alapuolella. Mun mielestä kyllä erittäin hyvä tapa nimenomaan houkutella yrityksiä mukaan, että tekisi tämmöisen vähän niin kuin kilpailun tai haasteen, että tehdään näkyväksi niitä. Mutta se on tietysti niin kuin, että ne, jotka siellä ehkä puolenvälin alapuolella, haluavatko he tulla näkyväksi ennen kuin he pääsevät sinne niin kuin riittävän hyvälle puoliskolle, niin se on aina hyvä kysymys. Joo, mä voisin jatkaa tuohon juuri näin, mutta sitten tietysti jos sen pystyy järjestämään niin, että koko ajan kertyy niin kuin sellaista vertailuaineistoa sinne taakse, että kukaan ei, kenenkään ei tarvitsekaan omalla nimellään tulla, vaan voisi verrata ihan itse tykönään omia tuloksiaan siihen vertailuaineistoon, mutta se ei välttämättä ole ihan niin kuin hetkessä tehty, että siihen tarvitaan hiukan sitä vertailuaineistoa. Ja mä toin tuossa mun esityksessä esille, että meillä on hiukan lähdetty keräämään nyt sitä kahden kyselyn verran jo, että pikkuhiljaa voitaisiin kerätä enemmän ja enemmän sitä, mutta hyvä ajatus. En mä sano tähän vielä semmoisen, että tällä hetkellä on jo ihan normaalia, että esimerkiksi teollisuusyrityksissä on jossain siellä seinällä semmoinen iso plakaatti, jossa lukee, että kuinka monta päivää ilman työtapaturmaa. Niin miksei tästäkin asiasta voisi tulla sellainen arkipäiväinen asia, joka näkyisi jossakin siellä yrityksen seinällä. Eli missä mennään, että mitä ollaan saavutettu. Tähän pyritään. Tällainen inhorealistinen ajattelee, että voisiko tämä mitenkään liittää jollakin tavalla siihen uuteen tasa-arvo- ja yhdenvertaisuuslakiin. Eli niihin kysymyksiin tietyllä tavalla tasa-arvokysymyshän tämäkin on. Ajattelee, että kun se on kuitenkin laki määrittelee sen, niin joskus sekin voi olla hyvä houkutin. Tarkoitatko niin kuin tätä ideaa? Sekä ideaa että sitten niin kuin niitä kyselyitä. Et tokihan siinä ei varmaan niin laajasti voi käsitellä sitä asiaa, kuten vaikka nyt tässä esitellyssä tai mikä oli se ajatus siinä, mutta jotenkin kartoittaa niin kuin semmoisen perheystävällisyyden näkökulmasta myös sitä tasa-arvoasiaa. Kyllä, ja kyllähän tätä ideaa on liitettykin koko ajan. Käydään tällä hetkellä just aika vahvaakin keskustelua esimerkiksi isien perhevapaista ja ylipäätään sen perhevapaan niin kuin laajentamista enemmän miesten käyttöön, mihin Lassikin viittasi omassa esityksessä, että kyllähän sitä ideaa ainakin, mutta tuohon kyselyiden mukaan ottamiseen, siihen mä en ehkä osaa sanoa. Osaatko sä Lassi sanoa siihen? Mä voisin sen verran sanoa, että siinä meidän etenemisvaiheessa niin silloin kun tehdään alkukartoitusta, eli niin kuin kuvataan sitä nykytilaa, niin ei meillä pääse eteenpäin, jos ei toimita tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelmat. Kyllä me luetaan ne hyvin tarkkaan läpi ja sitten tarvittaessa annetaan palautetta, että minkälainen se on tai miltä vuodelta, että onko se kuinka ajankohtainen. Juuri näin, juuri näin työpaikkatasolla. Mä jo menin tuonne niin kuin tasa-arvolakitasolle, mutta juuri näin kuin sanoit, työpaikkatasolla on tärkeää, että linkittyy osaksi sitä tasa-arvotoimintaa. Ja itse asiassa voisin tässä kohtaa sanoa, kun otit puheeksen, että meillä on tässä isähoitaja, tässä esimiesvalmennusprojektissa mukana yksi ministeriö, jonka tasa-arvoteoksi tänä vuonna on otettu nimenomaan tämä esimiesvalmennusten työn ja muun elämän yhteensovittamisen ja edistämiseksi, että se on jo aika vahvastikin linkitetty heidän tasa-arvotoimintaansa. Ehkä jos mä jatkan vielä tuosta, että se tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelma on tietysti yksi, mutta meidän mielestä tämä aika paljon niin kuin pitäisi näkyä siellä työaikalaissa. Eli puhutaan joustoista ja puhutaan etätyöstä ja paljon pidetään ongelmaisena harmaata työtä, että me tehdään sellaista työtä, mitä ei ikinä raportoida. Niin tavallaan, että saataisiin se puoli kuntoon, niin se voi olla jo aika paljon niin kuin viedä perheystävällisyyttä eteenpäin nyt, kun se laki on työn alla ja uudistuksen kohteena. Sitten ehkä se, että tämä on asia, jossa on hyvä ottaa esiin monia eri näkökulmia, että ainakin kolme näkökulmaa tulee mieleen. Eli toisaalta tässä puhutaan, niin kuin minä tulen työsuojeluosastolta, niin minä näen tässä tietenkin tämmöisen
niin kuin työkuormituksen vähentämisasian, joka on myös niin kuin, se perustuu siis tietysti lakiinkin, tai työhyvinvoinnin lisäämisasian. Sitten tässä on se perheiden ja lasten hyvinvointi ja sitten myös tämä tasa-arvon näkökulma. Ja toisaalta sitten meidän kannattaakin varmasti vaihdella tässä niitä näkökulmia, riippuen vähän siitä, kenelle me näistä asioista puhutaan. Koska se voi olla silleen, että silloin kun me puhutaan vaikka työnantajien kanssa, me puhutaan vaikka siitä, miten se työhyvinvoinnin kautta näkyy sitten työn tuottavuudessa esimerkiksi. Eli ne kaikki on niin kuin yhtä aikaa totta ne asiat, mutta tosiaan niin täytyy välillä aina vaihtaa sitä näkökulmaa, että nähdään se kokonaisuus, että mihin kaikkeen tämmöinen toiminta sitten vaikuttaa. Oliko vielä kysymyksiä? Me varmaan vielä ehditään joku. Jos ollaan tyhjentävästi vastattu, vai oliko hei teillä nyt vielä, Marjukka, Lassi, haluatteko sanoa vielä? Niin oikeastaan mä sanoisin, että jos saitte niinku riittävän hahmotuksen näiden niinku mallien eroista Työterveyslaitos ja Väestöliitto, niin se on niinku ajanut tämän tilaisuuden tarjoituksen, että pystytte lähtemään keskustelemaan oikean tahon kanssa tai vielä kysymään ne oikeat kysymykset, kun päätätte tai lähestytte. Niin, ja tosiaan se, että nyt kun olen jutellut teidän kanssa, nyt viimeksi juttelin tässä maakunnallisten muutosagenttien kanssa, niin on vielä siis sellaista, että on vielä niitä kysymyksiä, ja ne voi olla siis jo nyt sitten semmoisia hyvin niin kuin konkreettisia kysymyksiä, että haluamme aloittaa pilotoinnin tässä tietyssä kunnassa, miten pääsemme tästä eteenpäin. Niin sellaisten kysymysten kanssa kannattaa sitten kääntyä Lassin ja Marjukan puoleen, eikä juuri se, että miten juuri meillä. Teillä nyt aika monella maakunnalla on kuitenkin jo se ajatus, että lähdetäänkö tosiaan pilotoimaan jossakin muutamassa kunnassa, vai onko se tavoite jo tässä kohtaa se, että se on maakunnan laajuista toimintaa ja lähdetään hyvin niin kuin, tavallaan isosti liikkeelle. Tai sitten, että onko se vaikka joku sairaanhoitopiiri, jossa toiminta käynnistyy ja silloinkin puhutaan jo yleensä tuhansista työntekijöistä. Mutta toivotaan, että nyt saatiin semmoiset juuri, että pääsette eteenpäin ja konkreettisesti liikkeelle ja ne teidän omat maakuntakohtaiset suunnitelmat sitten konkretisoituu tässä kohtaa. Mutta meihin kaikkiin varmasti saa olla yhteydessä sitten. Oliko siellä? Oliko täällä kysymystä nyt? Joo. Okay. No niin. Hei, no varmaan tässä kohtaa me kiitetään ja ollaan yhteyksissä. Että heti kun tulee jotakin, niin soitelkaa ja pidetään vähintäänkin lynkpalavereja, jos ei olla sitten samalla paikkakunnalla. Mutta kiitoksia.